Moi, mä olen Elina. Ja mä oon Sofia. Ja nyt me aletaan tehdä 3 aineen cakeboxeja! Yay. Ja tykkäsit ihan super paljon siitä muutaman aineen keksivideosta, joten tää on vähän niinku jatko-osa siihen. Yeah. Eli me tehdään vaan cakeboxeja. Ja tähän siis tarvitsee oreoita. Tuorejuusto. Ja nää 2 ainetta on siis ne ja nää on, jos haluaa koristella. Ja meidän mielestä mä tuu suklaalla paljon paremmalta. Ja stresseleillään. Yeah. Mutta nyt mennään videoon. Eli aluksi muussataan oreoita. Ja nää voi muussata ihan mitä vaan haluaa, mutta silleen niistä tulee sellaisia purusia. Jep. Et niistä ei tarvitse tulla ihan niinku täydellisiä. Hiekkaa, mutta kumminkin silleen, että ne on tosi hyvin murustettuja. Ja sitä on meidänkin eka kerta, kun me tehdään näitä, niin toivottavasti näitä tulee hyvin. Me ollaan nähty näitä paljon. Niin ollaan. Et ympäri TikTokia, niin kuin mä aina höyrästettiin, mutta nyt kokeillaan näitä. Okay. Nämä on pureille tosi kiva. Näitä ei ole pakko siis nuijalla muussata. Me vaan nyt aluksi silleen hienonnetaan näitä, että sitten tällä päästään kunnon muussaus on. Wow, nää näyttää just semmosilta Oreo McFlurryt. Täällä on hyvin murustettu. Nää on nyt vähän tällaisia, että ne on vähän mennyt sellaisiksi pienemmäksi. Joo, nää on mennyt nyt pienemmäksi. Siis musikalla ehkä vähän. Mut musikalla niitä voi nyt murustella. Tää on enemmän taas semmoinen kokeilusvideo. Tän voi nyt tässä. Niin voi. Tää on meilläkin enemmän semmoinen kokeilukerta, kun tää on siis meidän eka kerta, mutta toivottavasti näin sinne. Tästä tulee heti mieleen oranssi pori. Oi, muuta tulee. Ja tuoksa ihan oranssi. Maistaa. Mut sitten se on rakastaa näin kunnossa. Ja niiden syömistä. Mut sitten seuraavaksi kokeillaan tehdä täällä. Nää saa sille, nää on nyt jo tällaisia, mutta yritetään saada nyt tällaisiksi. Elpä toinen peruna muussa ja. Niin on. No, te voitte muistaa millä vaan, mutta näköjään Elku nyt otti tähän tällaisen perunamuussa. Ja nyt kokeillaan. Mä en oo ihan varma, miten tää onnistuu, mutta toivottavasti tää onnistuu. Nyt kokeillaan. Onko tää vähän lentää? Mutta tää on kumminkin onnistuu. Mä en oo ihan varma, että onko tää ihan tähän käyttöön tarkoitettu, mun nyt on. Nyt se on. Nyt näistä tulee ihan superhyvää muussia. Eli nyt me lisätään tuorejuusta. Mut siis tällaista muusia, että se on tällaista tosi niinku melkein jopa hiekkaa siinä. Eli seuraavaksi tää tuorejuusto. Ja siis meillä ei oo mitään tarkkoja mittoja, et lisätkää vaan niin paljon kuin te lystää. Toi näyttää nyt ihan oreomakkoa. Niin näyttääkin itse asiassa. Nyt vaan laitan kaikki nää tonne, niin sit se on ihan täys oreomakkoa. Jos haluatte, niin käyttäkää vaan käsiä. Ehkä meillekin pitäisi. Joo. Koska me ollaan pystykäydä. Ei tarvitse huolestua. Ei oo koronaa. Ja muistakaa, että kipristä kädet eneen, jos te aiotte leipoa näitä. Ja ei tässä itse asiassa ole leipomista. Vaan tehdä näitä. Eli tää nyt näyttää siis tältä, niin kuin sen kuulikin. Vähän mudalta. Jep, ja tää on siis ihan super. Nyt tää näyttää niinku tosi oudolta. Tosi oudolta, mutta samalla tosi hyvältä, joten sitten lähdetään tekemään sippalloja. Nytten tää on siis valmista ja tää näyttää ihan super hyvältä. Nytten me aletaan siis tekemään näistä palloja ja kuten te huomaatte, tää on aika sotkusta tekoa, joten muistakaa tämän jälkeen siivota sitten hyvin. Jälkeen. Tää on vähän sotkusta kotiin. Mutta nyt me aletaan pyörittelemään näistä palloja. Ne on niin siistei. Jep. Wow. Me tehdään näistä aika isoja, mutta jos te haluatte, te voitte tehdä näistä vaan puolet. Ja sitten kun ollaan pyöritelty nämä pallot, niin laitetaan niihin tämmöiset tikut. Ja seuraavaksi sulla laitetaan suklaata, johon sitten liipataan ne cakeboxit. Nyt kun nämä on ollut hetken jääkaapissa, niin me liipataan ne suoneeseen suklaaseen ja laitetaan vähän sprinklesia päälle. Okei, mä liipaan.
Wow. Pitäisikö kaikki kokonaan? Niin ei kokonaan, vaan se päällysosa siinä. Wow, toi näyttää niin siistiltä. Okei, nyt mä lipaitan mun. Tuoksu tosiaan. Jep. Nice. Wow, tää näyttää niin siistiltä. Okei, nyt stresseli. Okei, voiks pitää niin kauan? Wow. Täältä sitten tuli näistä meidän cake-popseista. Kiinni se maistaan. Jep. Ihan super hyvää. 5/5. Onnistu ihan mahtavasti. Nää on niin hyviä. Niin. Kokeilkaa tekin. No. Mut kiinni tosi paljon, kun katsoit tämän videon. Ja peukuttakaa tää video, jos tykkäsit, jos haluatte lisää tämän tyyppisiä videoita. Ja tilatkaa meidän kanava. Ja sen tilaa meidän kertokaa teidän kaikille kavereille. Kattokaa Astronkin mielestä ja pitäisi tilata meidän kanava. Ja seuratkaa meidän Instassa ja Twitterissä. Nähdään seuraavassa videossa. Moikka! Moi.